Minkä, jos menee vielä noihin 90-luvun alun virheisiin, siis että minkä tyyppi siinä virheet oli ja mitä just vielä niistä nyt sitten voisi oppia, että minkä tyyppisiä suhteita ei kannata lähteä Venäjän kanssa muodostamaan jatkossa? Ei pidä mennä tekemään tämmöisiä kahdenvälisiä sopimuksia asioista, jotka itse asiassa kuuluu niin kuin kansainvälisen oikeuden alaan sinänsä jo, niin ei pidä erikseen mennä sopimaan, kuten että noudatetaan meidän valtioiden välisessä suhteessa kansainvälistä oikeutta. Miksi siitä pitää sopimuksen sopia, kun se on ihan pitää olla ihan selvää muutenkin? Mutta sinne tuli nämä kaikki semmoiset määräykset, jotka nyt sitten nollautuu tässä parhaillaan juuri, kun meillä on NATO-joukkoja Suomessa, että siis sinne sopimukseen kirjattiin tämän hyvän naapuruuden ja ystävyyden sopimukseen, että Suomen aluetta ei saa käyttää hyökkäykseen Venäjää vastaan. No sehän on ihan selvä. Ei meillä koskaan tämmöistä tarvetta ole ollut. NATO ei voi hyökätä. NATO on puolustusliitto. Sen artikloissa ei ole missään kohtaa, joka oikeuttaisi sitä hyökkäämään minnekään. Ainoastaan siinä tapauksessa, että hyökkäyksen uhka on niin ilmeinen, että jollei sitä estetä, niin se tapahtuu, niin silloin voidaan ennaltaestävä isku tehdä. Silloin se on mahdollista ja silloin se on myöskin kansainvälisen oikeuden mukaan oikeutettua. Ja kyllä Venäjällä löytyy hyviä johtajia ja sitten sieltä löytyy myöskin ihan tervejärkisiä generaaleita, jotka pystyvät ottamaan ne paikat, jotka pian jäävät auki. Tuleeko meidän kulkea tässä niin kuin EU-rintamassa enemmän, kun nostit just tuonne, että ei semmoisia kahdenvälisiä sopimuksia, niin olisiko tämä jatkossa esimerkiksi Venäjän suhteen semmoinen asia, mikä meidän tulisi tehdä vahvemmin EU-rintamassa? NATO-rintamassa. Okei, miksi NATO eikä EU? Nämä kaikki tulee mahdolliseksi siinä vaiheessa, kun Venäjä palaa siihen neuvostoon, joka Venäjällä ja Natolla on ollut. Venäjä on niin kuin halukas palaamaan yhteistyöhön Naton kanssa. Ja silloin voimme ratkoa näitä asioita myötävaikuttamisen politiikalla, kun nyt tilanne on se, että edes vastavaikuttamisen politiikalla ei pysty vaikuttamaan Moskovan kantoihin millään tavalla. Mutta siinä tilanteessa, kun venäläisiltä on savialat sulanut alta, niin he ovat sitten valmiita kyllä sopimaan ja tekemään taas uudestaan samanlaisia esityksiä, mitä Jeltsin jo kerran teki. Mitä olet sitten mieltä, jos puhuu vähän taloudesta, ja tämä on tietenkin, mitä nyt on jälkiviisaana paljon nostettu näitä, liittyy tähän suomettumiskeskusteluun ja millaisia kaikkia kauppoja ollaan tehty venäläisten kanssa ja muuta. Mutta sitten yksi, mitä mä oon miettinyt tässä, niin että koska Suomihan on eittämättä myös saanut hyötyä siitä, että meillä on ollut taloudellisia suhteita Venäjälle. Ja sitten koska Venäjä ei ole ollut tämmöinen samanlainen markkinatalous, mitä täällä niin kuin Euroopassa ja länsimaisen valistusfilosofian jatkena ollaan niin kuin totuttu, vaan enemmän niin kuin tämmöinen, no se toimii just niin kuin valtio-ohjeistustin nämä yritykset eri lailla kuin täällä, niin sitten kun ollaan tehty näitä kauppoja, niin totta kaihan siellä on sitten suomalaisiakin sotkeutunut näihin Venäjän valtion bisneksiin ja muihin, ja nyt sitten on tämä niin kuin suomettumisen tietty niin kuin jälkiperkaus menossa. Jotkut sanoo, että sitä täytyisi tehdä vielä paljon lujemmin. Mutta mitä sä oot niin kuin mieltä jatkossa siitä, että jos me tehdään taloudellisia suhteita Venäjälle, niin millaista niin kuin tarkkaavaisuutta niissä täytyy noudattaa tai millaisia periaatteita? Onko jotain, että me esimerkiksi jatkossa täytyisi välttää taloudellisia suhteita tai kauppasuhteita Venäjälle? Tai sit, jos me lähdetään niitä muodostamaan, niin onko niissä nyt jotain, mitä me voidaan oppia tästä 90-luvusta 2000-luvun alusta? Et millä tavalla niitä lähtee rakentamaan? Kyllä me olemme aika kovan koirakoulun käyneet tässä, että missään tapauksessa ei voi esimerkiksi energiahuoltoa ja raaka-ainehuoltoa miltään sektorilta laskea venäläisten toimitusten varaan. Tällä hetkellä rajan yli ei mene kuin ihan joitakin satunnaisia eriä, mitkä eivät ole pakotelistalla, niin voidaan viedä ja tuoda. Mutta se on todella vähäistä tällä hetkellä. Eli sitten kun suhteet normalisoidaan aikanaan, sanoisin näin, että 5 vuoden sisällä kuitenkin. Putin tuskin istuu enää 75-vuotiaana tuolla pallilla, missä hän nyt on. Tuskin istuu. Niin minä arvelen, että suomalaisilla yrityksillä kuitenkin on semmoista mielenkiintoa monessa suhteessa Venäjälle ja sekä ostamiseen että myymiseen sinne. Se tulee löytämään sitten uudet tiet ja uudet reitit, mutta että siinä
on syytä niin kuin sitten noudattaa kansainvälisen kaupan periaatteita, eikä mennä mihinkään semmoisiin järjestelyihin, mitä aikoinaan oli tämä clearing-järjestely, joka oli Suomelle kyllä edullista. Että niin kauan idän kauppa oli meille edullista, kun oli tämä clearing-järjestelmä, mutta se loi nämä riippuvuudet juuri. Ja sieltä tuli sitten liikemiehen liituraitapuvussa myös muuta porukkaa Suomeen asioimaan kuin jos vielä lyhyesti avaisit, mikä tuo clearing-järjestelmä oli? Se oli se, että itse asiassa raha ei kulkenut maasta toiseen, vaan Suomen Pankissa ja Venäjän keskuspankissa oli tilit, johonka Suomessa siis ostaja, joka osti Venäjältä vaikka puutavaraa, niin hän maksoi sille clearing-tilille Suomen Pankissa sen hinnan. Ja sitten vastaavalla tavalla, vastaavalla summalla sitten venäläinen osapuoli osti Suomesta jotain ja maksoi ruplilla Venäjän keskuspankkiin. Siis raha ei kulkenut rajan yli, vaan tavara vain kulki rajan yli. Ja siinä katsottiin, että se pysyy tasapainossa, mutta clearing kaupan loppuvaiheessa se oli niin kallellaan, että venäläiset osti Suomesta niin paljon enemmän kuin mitä Suomi pystyi mitään ostamaan Venäjältä, muuta kuin puutavaraa ja öljyä ja jonkun verran uraania. Tämmöisiä asioita. Ja sitten muistan, että Lipposen hallitus tasapainotti sitä kauppaa sillä, että ostettiin aseita Venäjältä, muun muassa tämä ilmatorjuntajärjestelmä Buk, surullisen kuuluisa Buk, niin se tuli muistaakseni Lipposen hallituksen aikana, se ostettiin sieltä. Tällä tavalla sitten koitettiin pitää sitä kauppaa tasapainossa, että ne clearing-tilit, se clearing tarkoitti juuri sitä, että se, niin kuin, ne clearaa sen keskenään nämä pankit, että tilit on tasapainossa. Mutta tähän ei ole paluuta, että se loppu aikanaan ja siihen ei enää palata. Mutta ei ole syytäkään palata, vaan se, jolla on tarvetta ja jolla on rahaa, se ostaa ja maksaa. Yksinkertaisesti näin. Mutta että tähän päästään ylipäätään, niin aika paljon pitää muuttua, että Venäjä pääsee takaisin SWIFT-järjestelmään, tähän maailman pankkijärjestelmän niin kuin siirtomekanismiin takaisin. Venäjä on siitä pudotettu pois. Ja että G7-maat uudelleen kasvatetaan G8, että otetaan sinne Venäjän mukaan. Näköpiirissä ei ole, että tätä tapahtuu nyt, mä sanoisin näin, ainakaan 5 vuoteen. Että Venäjä tarvitsee nyt aikaa siihen, että selvittävät ensinnäkin itse Venäjän kanssa omat välinsä Putinin kanssa ja hänen klikkinsä kanssa. Ja sen jälkeen siivoavat pesän ja aloittavat alusta. Jep. Mutta just toi, että kun Venäjällä kaikki merkittävät yritykset on tavallaan toisella linkittynyt sinne Kremliin, siis puhutaan tämmöistä tosi isoista, just energia-alat ja muut, niin sitten käytännössähän et ole voinut käydä kauppaa merkittävien venäläisten yritysten kanssa ilman, että se olisi ollut linkittynyt Kremliin. Kyllä, kyllä. Tämä on se ongelma juuri ollut. Tämä on juuri se ongelma ollut, joka on ollut seurausta siitä, että meillä on tämä erityissuhde ollut Venäjään, niin me ollaan siinä oltu mukana ja sen takia suomalaisia johtavia poliitikkoja on eläköitymisen jälkeen sitten niin kuin Esko Aho ja Paavo Lipponen lähteneet venäläisen kaasuyhtiön juoksupojiksi. Ei olisi pitänyt lähteä. Lipposella on nyt kovasti vaikeuksia kirjoittaa muistelmia. Hän väittää, että hän ei muista mitään, mutta hyvin hän tuntuu muistavan, kun hän juuri esiintyi julkisuudessa ja kommentoi Suomen NATO-jäsenyyttä hyvin, hyvin kärjekkäästi, mutta silti ei myöntänyt, että olisi itse tehnyt missään vaiheessa mitään virheitä. Jep, jep. Mutta niin, jälkiviisastelu on tietenkin helpompaa, mutta voit tietenkin, jos olet näistä jo 90-luvulla puhunut, niin sitten ei tietenkään ole jälkiviisastelut kyse, mutta olisiko itse hoitanut tämä jotenkin eri tavalla, esimerkiksi jos puhutaan energia-alasta, niin, tai olisiko Suomella ollut semmoista realistista sitten vaihtoehtoa irtautua jo paljon aikaisemmin tästä energiasta, että koska miettii just tämän taloudellisen puolen myös, niin olisiko sitä voinut hoitaa jotenkin toisella tavalla? Ainahan olisi voinut hoitaa toisella tavalla, mutta kuitenkin se ainoa peruste, miksi venäläistä kaasua ja öljyä on ostettu, ne tulivat juuri kuvaan sen takia, että saatiin nämä clearing-tilit tasapainotettua, niin jouduttiin ostamaan sitä öljyä. Et Suomihan oli silloin 80-luvun lopulla jopa öljynviejä valtio. Suomi osti niin paljon öljyä Venäjältä, kun ei mitään muuta ostettavaa ollut, että Suomi sitten vei sitä öljyä eteenpäin. Suomi oli öljyvientivaltio jonnekin vuosina. Niin tämmöisen välitysmekanismin kautta. Niin
en mä usko, että tähän nyt palataan, että tulevaisuutta on vaikea ennustaa. Se, että Putinin huono puoli on juuri se, että kun hän ei osaa ennustaa tulevaisuutta, niin hän ennustaa uudella tavalla menneisyyttä. Historiapolitiikka. Niin hänellä on ihan omat selitykset nyt joka asiaan, mitkä juuri herättää hilpeyttä meissä, että Ukrainaa esimerkiksi johtaa juutalainen natsi.